Nopan heitossahan ideana on se, että tästä tulee satunnaisesti aina joku eri luku. Onko nyt niin, että jos mä heitän 6 noppaa kerralla, niin jokaista numeroa tulee 1? No ei ainakaan nytte. Noniin. Kerätään nämä tästä nyt sitten numeron mukaiseen järjestykseen. Ei tullut tasamäärä. Kokeillaan uudestaan. Ei yhtään 6. Ei tullut 24 nopalla kuitenkaan sillä, että olisi joka heitolla aina saman verran noppia joka kasassa. On jännä nähdä, mitä tapahtuu, jos otetaan enemmän noppia. Esimerkiksi näin. Paitsi, että kuka jaksaa kerätä nää. Nyt mä sanon niin kuin Tampereella sanottais. Nyt koodataan. Simuloidaan tietokoneella nopan heittoa. Mennään heittää vähän tietokoneen noppaa tonne tämmöiseen Octave Online. Siellä voi laskea hyvin. Mennään Octave Onlineen ja heitellään. Laitetaan komento randi, eli satunnainen kokonaisluku. Ja 1 ja 6 väliltä, ja tehdään nyt ensin vaikka tämmönen 6 nopan heitto, että 1 rivi ja 6 saraketta. Tossa on nyt 6 nopan heittoa. Voidaan heittää toisetkin nopat, tossa satunnaisesti tulee. Ja nyt onkin kiva, kun meillä on tässä tietokone käytössä. Mehän voidaan heittää noppaa sitten vaikka kuinka paljon. Voidaan heittää vaikka ne 24 noppaa tosta. Tosta näette, sieltä tuli noin 24 nopan heittoa tai miksei enemmänkin. Mehän voidaan heittää vaikka 100 nopan heittoa. Sieltä tulee nopan heittoa vaikka kuinka paljon. Ja niistä voidaan tehdä myös kuva, vähän samanlainen kuin niistä noppia kasaamalla. Eli tehdään tämmönen histogrammi. Laitetaan tähän nyt sitten ne randi. Laitetaan nyt vaikka ne 24 noppaa. Näin. Ja laitetaan 6 koria histogrammia. Sitten Octave laskee. Ja tommonen kuva. Siinä näkyy nyt vähän niin kuin se nopat päällekkäin. Heitetään enemmän. 2400 noppaa. Ja nyt se 1/6 tarkoittaisi, että 400 kertaa pitäisi tulla jokaista lukemaan. Huomaatte, että ei ne nyt tasan 400 ole, mutta tavallaan aika lähellä. Heitetään 24 000. Nyt nämä silmälukujen lukumäärät pyörii aika tarkasti 4000 tietämillä. 24 miljoonaa noppaa heitetty MATLABilla. Ja huomaatte, että melkein ollenkaan ei muutunut. Että nyt hyvin tarkasti alkaa olla toi 1/6, eli tässä tapauksessa 4 miljoonaa kertaa esiintyy kukin silmäluku. Mitä useampaa noppaa heitetään, sitä tarkemmin tulee näkyviin tämä yksittäisen silmäluvun todennäköisyys. Arkielämässä tätä havaintoa voi hyödyntää esimerkiksi vaalien kannatuskyselyitä katsomalla. Näissä gallupeissahan on vastaava juttu. Mitä useammalta ihmiseltä asiaa kysytään, niin sitä luotettavampia ne on, ne ehdokkaiden kannatusprosentit, jotka siinä gallupissa kerrotaan. Eli jos on ihan vaan muutamalta 100 ihmiseltä kysytty, niin niihin prosenttilukuihin ei voi niin paljon luottaa. Professori Sedän suositus nuorisolle. Jos olette menossa lukioon, ottakaa pitkä matikka. Pitkä matikka. Se kannattaa.